Moikka! Mä oon Lassi Summer Rushista ja me ollaan nyt täällä Kampis kuvaamassa meidän toista makeover-videoa. Ja tällä kertaa Arpa Onni suosi Janinaa. Moikka Janina! Moi! Kenet sä valkaistu kaveriksi tänne ilmaiselle shoppailureissulle? Marian! Moikka! Moikka! Eli tää homma toimii sillä, että tytöt pääsee kohta tonne Veromora-liikkeeseen ja saa kumpikin valita itselleen kokonaan uuden asukokonaisuuden. Eli eikä lähteä liikkeeseen katsoa, että mitä löytyy. I was trying to cross the street when I tripped and spilled my coffee on a man who yelled at me. Then he walked off in a hurry, now he's gonna be late for work. So we called his secretary, said to cancel his appointment with the guy in the lobby who's been waiting for a while. Moikka, tässä on Joana Kampin Veromodasta ja tässä on meidän tämän päivän voittajat. Oletteko miettinyt, mitä tänään aiotte shoppailla? Mä haluaisin jotain kivaa kesästä. Mäkin jotain kesästä ja ehkä vähän jotain juhlavampaa. No niin, no meillä löytyy kaikenlaista. Alright, eikä aleta shoppailemaan. Okay. Hei, kerrokaa vaan sitten, kun tarvitaan apua. Elikkä niin tässä on tavallaan Okei, no niin, otetaan kanssa valkoisena. Sitten löytyy tällaista. Ja sitten tässä on vielä yksi väri näistä, sellainen vaaleansininen. Sellainen, musta on aika hauska. Mä ajattelin, että tässä varmaan ottaa se. Kohtaus. Mä en kyllä tänään pakkotelmaan niin minkään. Mun käsi oikeastaan tulee siitä. Teillä on taitanut löytyä aika hyviä tavaraa. Joo. Ainakin tässä niinku rekkimääristä päätelleet. 37. No niin, me ollaan oltu täällä kaupassa nyt ehkä 15 minuuttia. Täällä on jo rekki aika täynnä valintoja. Joo. Joo, tää on Marian. Joo. Se oli tuolla. Missä olisin käyttää tätä? Vaikka baarissa. Kaivolla Summer Rush. Nyt on ensimmäinen sovituskierros takana. Onko löytynyt vielä mitään varmaa osaa asua? Joo, ainakin yhdet kengät ja sit yksi takki, et nyt jos tää muut vielä löytää. Okei, jatketaan shoppailua. Jees. Tällainen missä on sellainen timanttitöissä. Joo, just. Tässä on tässä sitä. Tässä on tullut, että siinä ei ole toi boxer-selkä. Edelleen vähän kurottyy. Alkaako tää oli jo aika lähellä lopullista asua vai? Joo, sit vielä tulee takkia, kaulaliina ja korut. Ne vaan alkoi nää kengät niiden kanssa. Joo, tällainen. Mun mielestä se on vähän piisallinen. Joo. Vai? Tää on ensimmäinen vaihtoehto. Okei, katsotaan seuraavaksi seuraava. Yes. Toinen asukandidaatti. Joo. Niin se tulee olemaan tosi vaikea valinta. Aivan. Kuuma. No niin tytöt, kiitos käynnistä ja tervetuloa sitten uudestaan shoppailemaan. Kiitos. Näytti sujuvan ainakin ihan hyvin. Joo, meillähän meni tässä vähän yli aikaa taas, että tästä alkaa olla paha tapa, että me ollaan täällä vielä kaupan suljettuukin. Kiitos kuitenkin taas jälleen kerran Veromodalle, että saatiin olla yli aikaa ja tytötkin on ilmeisesti äärimmäisen tyytyväisiä saaliiseen, onko näin? Joo, tosi tyytyväisiä ollaan. No Oli niin. kivaa. Hieno juttu ja hei, toivottavasti nähdään perjantaina bileissä ja kiitos teille. Nähdään, moi moi! Moi moi! Moi moi! No niin, tämän päivän shoppailureissu oli tässä. Kumpikin tyttö löysi tällä ihan älyttömän makeat asut. Ja muistakaa käydä katsomaan meidän nettisivut eli www.summerrush.fi. Sieltä löytyy kaikki tulevat skabat, bileet ja tietenkin myös aikaisempia tapahtumia, valokuvat ja videot. Kiitti! Moro!